Me ollaan 5 tuntia jäljessä. Ehkä, ei ole niin paljon. Itse asiassa, kun mä aloitin niin kuin täällä tekemään töitä näin, niin se oli vähän haastavempaa, kun me oltiin 6 tuntia jäljessä normaalisti. Ja sitten kun me sometan, tiedätkö, työkseni, niin mun pitää aina, jos mä postan jotain, niin se olisi tosi tärkeää, että se video tai se kuva saa heti tykkäyksiä, niin kuin sä tiedät, että se lähtee jakoon. Eli jos postat vaikka kuvan 3 yöllä ja eka 5 tuntia se ei saa yhtään tykkäystä tai kommenttia tai reaktioa, niin sitten se ei myöskään lähde leviämään niin pitkälle. Ja tämä on vähän semmoinen työongelma tavallaan, koska mä teen Suomeen suurimman osa mun materiaalista kumminkin, niin mun pitää olla vähän siinä Suomen ajassa, siinä Suomen sosiaalisen median ajassa, tiedätkö, että siinäkin on tärkeää, että ajan kohti ja päivässä, että milloin sä postaat minkäkin, niin joskus mä postaan kuvan täällä illalla, niin saat yli Instagramissa 200 tykkäystä, kun se kaikki on nukkumassa Suomessa, se ei lähde leviämään, ja sitten algoritmit ajattelee, että tämä on huono postaus, ja ne ei jaakaan sitä enää eteenpäin. Mutta tällaisia ongelmia välillä on, että pitää alkaa herää vähän aikaisemmin, niin on Suomen ajassa sitten. Kyllä, kyllä. Mutta mulla on monta eri kysymystä sulle, mitä mä vaan haastattelen sinua. Ja nyt kun me aloitettiin tästä somehommasta, niin mä muistan, sä aikoinaan pyysit meiltä jopa sponsoria T-Story Channelilta. Me ei silloin pystytty siihen myöskään lähtemään, koska ei ollut, näin sanottu, se ei kaikki ollut musta kiinni ja näin. Ja mä ajattelin, että tää on hyvä juttu kyllä, mitä sä lähdet tekemään, että sulla on hyvä semmonen niin kuin ulosanti, sä oot rehellinen, sä oot tosi sympaattinen ihminen. Mä oon kattonut sun videoita oikeesti. Ja se kisa, varsinkin se oli tosi hieno sympaattinen se sun kisavideo siinä, kun sä oikeesti itkit siinä kameralla, sä näytit, mitä se oikeesti on. Ja se on tosi tärkeä juttu mun mielestä. Mä palaan kohtaan somegeimiin, mä kerron ihmisille, että aina sanotaan, että kehorakennustietit on rankkoja, se on helvettiä ja näin. Ja nyt me puhutaan kehorakennuksesta, ei mitään finneksestä, ei bikini-finneksestä, ei sortsisairasta, me puhutaan kehorakennuksesta, joka on se, niin kuin, siellä ahdotaan koneen loppuun asti. Ja se on tosi raakaa, se kupla on tosi raakaa. Ja siellä menetään, niin kuin, meni ihan kaikki kropassa käytössä, vedetään ihan tappiin asti. Ja ihmiset ei ikinä sano, sillä kun se kupla puhkee, box-kisat on ohi ja sä oot sillä lailla, että mitä vittua täällä tapahtuu, onko tää normaali maailma, ja sit tulee ne tunteet, se estrogeeni ja itkut tulee, ja ei tiedä mihin suuntaan mennään, ja pizza maistuu vitun hyvälle, ja sä oot ansainnut syödä se, mutta sit samaan aikaan sit tulee paha olo, ja ihminen ihan sekaisin, ja siitä ei ikinä puhuta, mutta sä näytit sen niin aidosti siinä kameralla, että siis se oli niin hyvä, sä varmaan, mitähän se kesti, 10, 15, 20 minuuttia, sä vaan itkit ja naureut samaan aikaan. Ja se oli niin kuin, mä oikeasti nostan hattua, että se oli niin hyvä, että joku toisen oikeasti esille ja näytti, että mitä se välillä oikeasti kehorakennus on. Joo, se oli, minulla itse meni se kisadietti kisaa asti niin suht kivuttomasti ja sitten kisareissukin, niin no tietenkin jännitti aika paljon ja niin edespäin, niin se meni jotenkin se kisaviikon loppu niin kuin melko, voisi sanoa silleen tunteettomasti, että sitä ei niin kuin silloin vielä hiffannut sitä, miten ison työn, mikä oli 3 vuotta niin kuin valmistautunut siihen kilpailuun ja niin oikeastaan siihen SMiin sitten kaiken fokuksen laittanut. Ja sitten lähdettiin ajelemaan huoltajakaverin kanssa silloin sunnuntai-iltana tai päivällä niin kohti Savonlinnaa, niin me huomasin jo siinä autossa, kun me puhuttiin niin kuin, no, vähän semmoisia niin sanottuja henkemiä, niin me menisin käymään silloin autossa itkemään, mutta vielä siinä me nieleskelin niin kuin sitä itkua ja niin pääsin sitten yksin kotiin ja sitten kävin tuohon sohvalle niin makkalle. Minulle iski alkuun niin semmoinen aivan järkyttävä ahdistus. Minulla oli alkamassa tuo uusi kouluhomma, tuo näyttelijäkoulu. Sitten oli alkamassa valmennushommat, mitä vähän niin mainosti siinä kisadietin lopussa. Sitten oli vielä tarkoitus, että olisi sinne Tampereen kilpailuun lähtenyt. Minä rupesin pyörittelemään päässä niitä asioita siinä, minä tuntui, että ei vittu, minusta tuntui, että kaikki kaatuu niskaan. Minä pistin Tomille viesti, että niin, kannattaako minä sinne Tampereen lähteä, että eihän minulla niin lihakset riitä mitenkään siellä karsinnassa. Niin tuntui, että niin kaikki kaatuu päähän. Toni sanoi, että nyt menet kuule nukkumaan ihan ekaan, että muuten. Sitten minä menin tuonne yläkertaan makuuhuoneeseen, minulla oli ehkä 50 minuuttia, niin silloin minä rupesin niin kelaamaan sitä koko prosessia, niin ei vittu, minä kävin itki kuin pikkulapsi siinä sängyssä. Ajattelin, että nyt on se hetki, kun tämä on pakko saada videolle, niin minä tulin tähän alakertaan ja pistin kameran päälle. Ja
Sitten tota, niin, no tosiaan se kesti varmaan 20 minuuttia, kun meidän sekoidin ja me varmaan toistin niitä samoja asioita. Sillä mitä järkeä niin tavallaan, kun sä yritit selittää, mutta se on just se, että se on niin sekaisin ja se näkyy siinä videolla ja sun puheesta selkeä, että vittu tää äijä on kassalla. Se on ihan niin kuin kassalla ja tunteet sekaisin. Ja se oli, niin kuin, se oli hyvä, että sä, niin kuin, sä et yhtään lähtenyt edittää tai kuttamaan, vaan se oli niin aitoa semmoista, että se kupla puhkesi ja saat sen nauhalle. Se on aika harvinaista, että sen saa nauhalle, koska siinä ei ihan ekana ole mielessä, hei, haetaanpa kamera tuossa, tiedät sä. Joo, ja sitten minusta niin kuin jälkikäteen tuntui, että se kesti tyyliin muutaman minuutin, mutta sitten minä kävin editoimaan, minä katsoin, vittu, tämä kesti 20 minuuttia, tämä sekoilu tässä kameraissa. Ja siinä ei mitään käsitystä ajasta tai mistään, kaikki vaan menee, että sä, niin kuin, sä oot ihan niin kuin shokkitila melkein, voisi sanoa, melkein jopa shokkitila. Sä oot ihan hysteerinen, niin kuin, energia on syömisistä ja niin kuin, mielihyvähormoneet on tullut ja laskenut ja kaikkea. Että sä, niin kuin, mä oon ollut tuossa tilassa kanssa, mä nopeasti kerron, että mullahan oli kaksi kisadietti tässä, oliko mä 30 viikkoa. Ja mulla ei ole mitään ongelmia noudattaa, mä rakastan sitä preppaamista. Mä rakastin sitä, että mulla on huono olo ja että mun piti selviä päivästä toiseen. Se oli kivaa, mä tykkäsin. Mulla ei ollut yhtään semmoisia himoja edes, vitsi kun pääsis syömään tai että vitsi kun ei saa syödä. Vaan mä söin sitä vittu tilapia ja varsin, että se ihan ilo mielin siinä. Ja se oli kivaa ja näin. Ja sitten mulla oli muutamia noita kisoja ja ne reissut ei ole ihan aina onnistuneita. Ja sitten mulla oli se fiilis, että ei vitsi, että mulla on vähän niin kuin semmoinen pieni ahdistus. Mutta jos mä saisin nyt itkettyä, kaiken vaan, oikein se vauva itku, että räkää vuotaa ja tiedätkö, että kaikki pihalle, niin se olisi vitun hyvä. Mutta mä en saanut sitä. Mä yritin 10 viikkoa saada, että milloinhan se tulisi, että kaikki lähtisi pihalle. Ja se ei vieläkään tullut. Mutta tota, mulla on kyllä silleen, mä myönnän, että nyt on ollut viikko sitten, mä lopetin loppukisadietti, niin nytten mulla on tosi paljon vaikeuksia olla syömättä jotain ei niin puhdasta. Niin, että joka päivä melkein, yhden päivän mä en annut kisadietin jälkeen, mutta se on ollut joko, että mä syön hampurilaisen, tai pussin sipsejä, tai keksejä. Että nyt mulla on, mä myönnän, että nyt mulla on haastetta niin kuin noudattaa, ja mä en tiedä minkä takia, mun kroppa vaan ihan sekaisin tavallaan, että, mutta joo. Joo, itsellä oli kans tuossa, niin kisadietillä ei ollut mitään ongelmia, mä olin silleen asennoitunut siihen, että niin mä en lipsu sitä ohjelmasta, ja mä luotin tuohon, täysin tuohon Tonin valmennushomma, että minä tiesin, että jos minä sen noudata ohjeita, niin päästään tosi hyvään kuntoon ja päästiinkin. Ja sitten minulla ei ollut oikein, niin kuin, ei ollut semmoisia hirmuhimoja, tuota, niin kuin minkään ruoan ja tämmöisen suhteen, mutta sitten tuota, niin, käytiin silloin kisan jälkeen syömässä siellä Kavernassa tuolla Helsingissä. Siellä on niin kuin, laivapuffettiin verrattavissa, niin kuin, siellä on kaikkea mahdollista. Niin, minulla meni, se oli ilta 8:30 varattu se pöytä siellä meille. Ja 9:50 asti kaikki meni ihan ok, ja sitten tuli tarjolla ja sanoi, että niin 10 minuutin päästä menee nuo keittiöt ja pöydät kiinni, niin silloin se karkasi niin kuin aivan lapasta. Mie hain niin kuin ihan lautastoluokulla sitä tavaraa, varmaan 5 lautasista kaikkea makeeta, ja Toni sanoi, että nyt näyttää kyllä siltä, että on flimmeri kohta päälle, että nyt niin kuin, hän on kattunut koko illan, että muuten on mennyt hyvin, mutta nyt tämä lähti Mikaan käsistä, että nyt on rauhoitunut, ja ei siinä sitten mie jäi niistäkin puolet vielä syömättä, mitä sinä kävin tankkaan. Minun koski mahaan niin paljon, että minun koski pikin. Minä enkä halunnut kellekään sitä näyttää, kun tuota, niin, mutta se oli vähän porukka, sinne on varoitellut. Mutta tota, sitten tosiaan siinä 2-3 päivää se oli vähän reilummin sitä ruokaa. Ja sitten olisi tarkoitus ollut sinne Tampereen kisaan lähteä. Niin sitten yritettiin sitä diettiä jatkaa, niin 2-3 päivää minä jaksoin. Ja sitten se iski, niin kuin se oli aivan niin kuin järkyttävää se kaikki. No se oli 2-3 päivää saanut syödä sinä vähän niin kuin vaikka sun mitään, niin en suoraan sanottuna pystynyt vastustamaan niitä himoja, että se kosahti siihen se Tampereen kisahomma, että niin en minä pystynyt sitä diettiä. Kun mulla iski niin sairaaloon, niin se nälkä, jotenkin se varmaan se roppa sai niin paljon kierroksia siinä. Ja... joo, mulla on toi just. Mä oon aina jokaisen dietin, kun se dietti on ohi, niin mä oon lähtenyt syömään. Mä oon tehnyt tuon, en mä syö niin pitkään, kun sun kehohan ei anna signaalia, että sä oot täynnä. Sä pystyt syödä, käytännössä pystyt syödä kuolemaan asti siinä, jos saisi tarpeeksi kova äijä. Mutta se vatsakipu tulee siinä jossain vaiheessa. Ja sehän on niinku ihan ultimaattiset, että vatsa, se on niinku ilmapallon puolella ihan täyteen. Ja sitten vielä, ja väkisin, että se on oikein pakko toistoa. Ja en mä tiedä, se kipu on ihan järkyttävää. Sä vaan mietit, että nyt saattaa oikeasti kuolla. Että niinku, tää on, nyt on niinku vaara. Pitääkö tässä mennä sairaalaan, että se niinku,
se sattuu niin paljon, että sä oot vaan lapannut sitä ruokaa ja näin. Ja mä oon tehnyt sen joka dietin jälkeen, mutta nytten, että sen verran mä voin sanoa, että mä olen ylpeä, että nyt mulle ei, niin kuin, mä en syö itteeni semmoiseen pisteeseen, mä kärsin. Mutta mä sanotaan, että mä pystyn odottaa se 2-3 tuntia, että se laskeutuu ja sitten taas tietenkin jatkamaan. Että mä en tee yhdellä kertaa semmoista ultimaattista, että sen mä oon niin kuin saanut, koska sehän on tosi vaaroista muutenkin. Se kipu on aika hirveetä. Ja... Kyllä, ja sitten mulla muutenkin meni tuossa kisan jälkeen, se lähti, se niin kuin, mulla iski jotenkin semmoinen, se makeen himo, se oli ihan niin kuin jäätävää, se jotenkin itteni tietyllä tapaa huvittikin jopa, ja sitä ei ottanut niin, niin tosissaan, ja minä en ollut siihen tarpeeksi siihen kisan jälkeiseen aikaan ehkä niin kuin silleen valmistautunut, että siinäkin pitäisi jatkaa sitä työntekoa, niin miestä söi sitä sokeripaskaa ja tämmöistä niin paljon, kun oikeastaan sielu sieti, ja se lähti niin kuin aivan lapaista, ja Tomiinkin sitä monen kertaan niin kuin varoitteli, ja eihän sitä tietenkään uskonut. Ja sitten olisiko pari kuukautta kisoista, niin kävin verikokeissa, niin mulla oli nuo paastosokerit ihan päin perästä. Mulla oli 6,5 oli paastosokerit, että se alkaa olla jo vähän huolestuttavalla tasolla, niin sen takia nyt sitten venytää niin sanottu offikin tässä kisan jälkeen. Mulla kesti melkein 4 kuukautta, että me jouduttiin sitten, ei voinut ruokamääriä oikein käydä nostelemaan ja tälleen. Ja piti kaikki riisitkin, vaihdettiin tummaan riisiin ja niin edespäin. Mutta saatiin sitten siinä kyllä niin kuin käytännössä huomasi sen itse, jätti sen sokerin kokonaan pois, niin ne laski sinne johonkin 5 kantturoihin sitten ne sokerit, ja nyt on kaikki veriarvot kondiksissa, että saa pari viikkoa sitten päästiin sitten kovempi nousu nyt aloittaa, niin on kyllä silleen. Mutta tämäkin piti niin kuin tässä elämässä kaikki niin käydä kantapään kautta, että ei sitä muuta jotenkin itse usko. Että. Mutta onpahan nyt koettu sekin, että hävisi kyllä niin kuin sellaiset herkkuhimot hävisi niin siinä aika hyvin, että nyt en ole ehkä kerran viikkoa jotain jonkun ylimääräisen tai niin kuin jonkun roskaruoka-ateria, vähän jotain makeita, niin se on ollut siinä sitten. Joo. Mitä mieltä olit nyt niin kuin itse, että sä tykkäsit prepistä, vai oliko se preppi, niin kuin, miltä se nyt jätetään kisa pois? Ja puhutaan ihan siitä preppiajasta, siitä arjesta. Miltä se tuntui susta? No se alkupreppihan tosi mukava, kun minä aika huono muutenkin syömään. Tosin sitäkin on nyt saanut kehitettyä sitä ruokahalujen syömistä tässä 3 vuoden aikana, mutta... Ja. Alkupreppihan on tosi mukava, että on sitä virtaa, ja sitä se Toni sitten varoittelikin, että niin siinä jossain vaiheessa on sitä virtaa, että siinä voisi vaikka aerobistakin vääntää tuntitolkulla, kun tuntuu, että sitä energiaa, niin se sitä varoitteli. Niin en sitä sitten kuitenkaan onneksi mitään fyysistä niin kuin ylimääräistä hirveästi, mutta sitten minä kyllä niin kuin ravasin kuvaamassa noita kaiken maailman YouTube-videoita, ja koko ajan niin kuin älyttömät kierrokset, ja me jäi sitten kuukausi ennen kisoja taisin jäädä töistä pois. Et kyllä se rupesi huomaamaan, että silloin se, me tein vielä yötyötä, niin se sotki sitä nestetasapainoa ja kaikkea, niin ei se paino käyttäyty ihan miten sattuu, vaikka kiristy, niin se paino heittelehti monta kiloa joka suunta, niin se oli tosi vaikea seurata. Niin. Mutta oli se sitten se viimeinen kuukausi ennen kisoja, niin minä olin aika paljon tässä kotona, polttelin kynttilöitä ja kuuntelin jotain Elvistä ja tämmöistä. Että kyllä ne, niin kun ne rupeaa sitä rattaat vähän narskumaan. Niin tiedostin sen, että en mielellään niin ole silleen ihmisten kanssa tekemisissä ja keskityn siihen diettihommaan ihan. Että, tuossa oli mukava matka kyllä. Tuossa kynttilöstä tuli mieleen, mullahan on tosi helppo työ, että mä istun tässä tietokoneella käytössä, juttelen valmentajana, pidän vähän live-lähetyksiä. Ne live-lähetykset alkoi jäämään, mä en enää, ei vaan jaksanut puhua. Tiedätkö, vereskyöt koko ajan silleen vähän niin kuin, ja ei vaan jaksanut, puhun valmennettaville, ja se riitti. Mä en enää jaksanut mun tyttöystävällä enää jutella, tiedätkö. Että ei vaan, eli jos vanhemmat soittivat, mä vaan sanoin, hei, sorry, mulla ei ole tänään energiaa puhua, että onko jotain tärkeää. Että se meni vähän sellaiseksi, että ihan viikat päivät, dietillä, kun vielä yritettiin revittää kuntoa ja näin, niin mä pelasin kasinoita, siis niinku, ja se oli oikeesti, tää oli niinku parasta, se oli parhaimpi diettipäivä, koska mä olin niin väsynyt, että mun aivot ei enää toiminut, mulla ei enää ollut hiilari eikä rasvaa, että se on melkein projekkaan protskuun noin viikat,
päivät. Olisiko se ollut itse asiassa noita kuvauksia varten? Se ei sanan ollut kisadiettiä, vaan se oli mun kuvaussessio varten. Mä olin niin väsynyt ja ei jaksanut puhua, mutta sitten että kun ei vaan pystynyt, että et aivot kumminkin jotenkin pyöri siinä, että ei vaan pystynyt tuijottaa seinää. Niin se, että mä laitoin ne vitu kasinon rullat pyörimään, tiedätkö? Ja mä vaan seurasin niitä vitu rullia joku 10 tuntia. Mä pelasin 10 sentin panoksia, 20 sentin panoksia. Mä vaan seurasin niitä rullia, mä olin semmoisessa ihan niin kuin semmoisessa niin kuin aivopesussa. Tiedätkö? Ja se oli tosi kiva. Mä join mun Pepsi Maxia tai jotain ja mä kattelin vaan niitä rullia ja polttelin vähän pilveä ja oli ihan kassalla vaan. Ja olin vaan siinä ja niin kuin oikeasti menin ihan täyden zombimoodia. En tehnyt oikeastaan töitä, mä vaan pyöritin niitä rullia. Ne oli 2-3 tosi hauskaa päivää. Mä en ikinä saanut niinku kasino- ja uhkapeleistä niin paljon iloa irti, kun mä räpläsin niitä läpi. Mutta tota, no joo, siis ihmiset ei oikein ehkä ymmärrä, että mitä se kehonrakennuspreppi ja mitä se tekee sun aivoille tai niinku sun jaksamiselle. Mahdollisesti miten rankkaa se voi olla parisuhteelle, että sä elät yksineksi niin. Joo, just ennen tuota, kun alkoi kisapreppi, niin erottiin tuon. No voi hemmetti. Niin, mutta joo, yksin oli sen diettiajan ihan. Joo. Niin, mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu. Että toki jos se ei suhde tavallaan toimi, niin ehkä se oli hyvä, että se just loppui ennen sitä, että se ei aiota harmeja. Mutta mullahan oli erittäin isona apuna Melissa. Ja sitten kun mä tykkään käydä itse ruokakaupassa ja valita itse ne perunat ja kaikki näin. Mutta siinä vaiheessa, kun sun ruokavalio käytännössä kananmunan valkoaisia tilapiaa, niin mä vaan lähetin tekkö muijan aina kauppaan. Mä en niinku edes lähtenyt himasta mihinkään. Mä en noussut tästä tuolista. Mulla on sali tuossa alakerrassa. Ja mullahan on tosi helppo, että muija teki mun ruuat. Ja mä en oikein, että mulla on niinku tosi helppo se asetelma. Mun ei tarvitse käydä raksalla duunissa tai jotain tällaista. Vai mähän pääsin niinku tosi helpolla. Ja siksi mä pystyin vielä sen aika extreme tasoille siinä loppuvaiheessa. Mutta se helpotti. Mutta se oli vaikeaa mun tyttöystävälle myös, että mä en ollut läsnä. Se vaan palvoi ja paasoi mua ja katso sitä mun sähellystä. Ja se ei todellakaan suurin osa ihmisistä ei välttämättä pystyisi katsoa sitä ja olla sillä yhtälaisella tsempparina, vaan sanoisi, että vittu, onko tässä mitään järkeä, että meidän parisuuden ja yhteiselämä näin persästä jonkun sun tyhmän kehorakennuskilpailun takia. Tällähän on se reaktio. Mutta toisaalta se oli myös mun työtä ja näin. Ja Melissa siis teki siitä ihan vitun helppoa ja auttoa. Et en mä olisi välttämättä edes pystynyt tehdä sitä ilman häntä, rehellisesti sanottuna. Joo, kyllä siinä pitää tuota, niin melko ymmärtävä olla se toinen puolisko, jos tuota, niin katsoo sinne vieressä sitä tuota, niin toisen kehorakennuskisan valmistautumista, että on se niin kuin sen verran rajua hommaa. Tuota. Mutta kyllä sitä välillä just itse miettii siinä dietillä, niin käytännössä kaikki niin kuin hoiti siinä yksin ja niin edespäin, niin kyllä sitä sitten välillä siinä miettii, että ehkä se olisi ihan mukava, jos siinä olisi joku tuota, niin vähän niin kuin jeesaamassa sinne joku puoliso tai tämmöinen, mutta sain nyt ainakin silleen tuota, niin näytetty itselleni, että saan niin kuin yksinkin hoidettua tuommoisen kisamatkan. Mutta tota, kyllä varmasti, jos siinä on niin kuin semmoinen ymmärtäväinen ja toimiva se parisuhde, niin siitä on älyttömän suuri hyöty sitä puolisosta sinne. Tai just esimerkiksi, tiedätkö, kun tiskit, pyykit, sä oot jaksa nousta tuolista ylös, verensokerit, sä oot vittu, kun ei vaan nyt jaksas. Ja sitten jos joku hoitaa tämmöisiä asioita, se on niin suuri apu. Siis se on, ne on niitä, niinku, että wow, hei, kiva kun siivosit, kiva kun teet pyykit, kiva kun teet tuon, tiedät sä, niinku ekstra homma, mikä ei liity sen projektiin, mikä rasittaa ja väsyttää sua, ei vaan välttämättä nappaisi. Niin tämmöisissä jutuissahan sä auttaisi kanssa tosi paljon, tiedät sä, että vaikka joku siivoja tai joku henkilö tulisi aina vähän paasumaan sinua, tiedät sä, hoitaa äiti tai joku tämmöinen tyylinen, että nämä, jos joku kisaaja katsoo siellä elää yksin, niin kannattaa ehkä varautua tällaisiin juttuihin, että tota, se voi jees aika paljon sitä jaksamista. Mutta hattua pitää nostaa, ketkä niin kuin monilla on perhettäkin, ketkä tätä hommaa tekee, niin se on varmasti melko älyttömän haastavaa. Että tämän takia mä arvostan Jani Pernelliä ihan vitusti. Siis, oikeasti se on vastakohta siitä, kuka mä oon. Että mä oon tää sekopää tällainen yksin, en ole yksin, Melissa on tässä näin, mutta siis niinku, mä en pystyisi olla niin hieno perheenisä kuin hän. Tää äijä on käynyt läpi syövät, se on kisannut kun 15-20 vuotta, milloin se ikinä aloittikaan kisauransa. Ja silloin lapset ja perusduunari, että ei oo, mä en tiedä ihan tarkkaan mitä Jani tekee, mutta ainakin semmoisen käsitteen saanut, että ei nyt ainakaan niin heittele rahaa menevää ja tälleen, vaan että semmoinen perustulonen henkilö, perhe,
ollut syövät läpi ja melkoinen, mikä se on se classic body, mikä on se CBB, ei me ei puhuta classic fysiikki, classic bodybuilding, pitkä tausta siellä alla saavuttunut ja ihan uskomaton kireys. Ja ennen kaikkea tämä henkilö on sellainen, että kukaan, sillä ei voi olla yhtään vihaajaa. Että sitä henkilöä ei vaan voi tietää, se on vähän niin kuin Suomen John Meadows, niin kuin, että sillä ei voi olla vihaa. Ja mä ymmärrän, että jengi tykkää musta jotkut, koska mä oon niin, tiedätkö, rankka tyyppi omalla tavalla. Mutta tämä Jani, mä respektaan sitä tosi paljon, mä oon aina katsonut sitä, että vitsi toi on siistiä. Ja mä vähän puhun heidän parisuhteesta. Mä seuraan Jania Instagramissa ja mä näen useasti, kuinka hän ja hänen vaimonsa tägäilee toisiaan semmoisiin memeihin, joita jotkut vastarakastuneet, tiedätkö, jakelee tälleen, tiedätkö. Ja ne on niinku avioliitossa, ne lapset kaikki toi, ja ne näyttää silti olevan vielä ihan semmoisia teinilapsia, tiedätkö. Niin mä oon aina kattonut sitä niiden touhuu. Shout out Janille, jos katsot tätä, mutta mä oon aina kattonut sitä henkilöä tosi paljon ylöspäin. Ja koska se on jotain semmoista, mitä mä en välttämättä niinku pystyisi olla. Joo, kyllä niin kuin kaikille, jos ylipäätään kello on perhettä ja toimiva parisuhde, niin pitää hattua nostaa, että itsekin on aika kaukana siitä, että tälleen aika yksin tässä nyt edelleen, niin mutta tällä hetkellä ihan tyytyväinen oma elämä esimerkiksi. Se vaatisi varmaan, jos on niin lapsia näin, niin se vaatii ihan vitusti lisää sitä järjestelyä näin, että se ei kyllä ainakaan helpommaksi sitä tee. Joo, varsinkin jos on joku huutava lapsi, tiedätkö, että se vie vielä sun yöunia, se on ihan hirveetä. Ei se, älkää ihmisen lähtekö kärkynysdietille, jos teidän lapsi on vielä alle 2-vuotias. Siihen ehkä kannata lähteä. Joo. Se voi olla rankkaa. Mä haluan jutella vielä tuossa sun näyttelijutusta, sun muista. Mulla on tosi paljon juttuja, mitä mä haluan kysellä. Tää aina lähtee jotenkin nämä jutut aina raiteilta, kun sana lähtee luista, mutta kerro sun taustasta, että sulhan niitä painisukeja voimaa on, ja mä ylpeydellä pitäisin tuommoista paitaa päällä, jos semmoista tänne asti pystyt lähettämään minulle. Katsotaan vähän niitä kustannuksia, paljon se maksaa tänne toiselle planeetta lähettää. Toi hieno, mä tykkään tuosta voimaa on, koska mä oon kans aika voimakas tyyppi. Mä haluan nyt vähän vertailla, että kumpi on kovempi voimatasoissa, niin kerro vähän sun voimataustasta, ja sä oot kisannutkin voimailussa, niin puhutaan siitä vähän. Joo, eli minä kisasin, milloinhan minä kisasin ensimmäiset voimanostokisat, minä olin varmaan 5-16-vuotias, ne oli Tullin mestaruuskisat tuolla IPFn puolella, taisin kyykätä, minä vielä varusteilla nostin, niin kyykkäsinkö 105-100 penkkasin penkkipajalla, ja olisinko 170 vetänyt maasta. Siitä alkaa olla se melkein parikymmentä vuotta, mutta sitten Tuo sulhan on tausti. Hetkonen, minkä ikäinen sä oot? 33, että no 18 vuotta on varmaan suunnilleen reenaillut tässä. Eikä oot 33, sä oot 88. 88. Joo, okei, no niin, okei. Okay. Joo, sitten vajaa parikymppisenä siirryn tuonne VPC:n, eli World Powerlifting Congress, niin sanottu ammattilaisliittoon nostelee voimannostohommaa, ja siellä kävi viimeiset kisat 2010, nuo junioreiden MM-kisat, niin siellä nostin alle 100-kiloisissa junnuissa, niin 335 kyykkäsin. Ja tämä on remmeillä? Tai siis varustella, joo. Onko siellä kyykkypuku? Tekeekö se jotain? Auttaako se jotain? Tekeet ja systeemit. Niin. Auttaako se puku? No itse olin semmoinen niin sanottu aikamoinen varustehuora, että kyllä minä niistä varmaan sain yli 100 kiloa niistä kyllä. Okei. Okay. Kyllä remmeistä mäkin saan kyllä, jos ne siirrotaan sitten oikeasti kovaa, mutta joo, puku mä nyt käyttöön. 335. Joo, se oli vielä hyvä, milloin meni tyhjennys meni, minä putin 8 kiloa, vaan jätin nesteistä painoa puntariin ja sitten ei lähtenyt tankkautua, että tuli kaikki läpi, niin minä kaksi ensimmäistä kyykkyä, niin meni ihan sukkana pohjaan 3.20 ja sitten tämä Turtiasen Minna sanoi, että laitetaanko viimeiseen samaan, kun oli kirjoinen. Ei kai mennyt samaa, että laita 3.35 siihen viimeiseen. Sen sain sitten taisteltua ylös ja 2.45 penkkasin ja 2.85 vejinkö maasta, 300 jäi tuohon kiikun kaakun. Ja se eikä ota, paljon se penkki oli, 2.45? Joo, yhteistulos oli 8.6. Ja se riitti silloin niin kuin junioreiden maailmanmestaruuteen siinä 100-kiloista sarjassa. Ja tämä oli tietysti paidan kanssa penkattu. Joo, kyllä. Paljon sulla on niin kuin paras penkki ilman paitaa?
No just itse tänään kävin katsoin tuon VPSn pikkujoulupenkkikisoja, niin, ja tai siis voimanostokisoja, mutta samoissa kisoissa 3 vuotta sitten kävin nostaa niin kuin ilman penkkipaitaa, niin kävin sen 200 sen nostamassa, että se oli aika kevyyt, että jos tuolta minun Instasta voi löytyy, en ole sitä 200 enempää ikinä koittanut, että ja. Se on se pari sataa tullut mikään. Mä otin sen 220 penkistä, salipenkki. Ehkä 2.15 olisi voinut olla kisa tulos ehkä sitten. 300 mä vedin remmeillä kyykyssä, mutta mä siis voimailin 4 viikkoa. Eli mä bodasin ja 4 viikossa mä otin 220, 300 kyykky ja mave olisin 260. Mave on meillä sama molemmilla, että se on paska, kun me ollaan lyhyt kätisiä, niin me ei oikein osata vetää, mutta maastavetoa mä halusin nyt lähteä kehittämään tänä vuonna tai ensi vuonna niin kuin sillä ainakin sarjapainosten varausmielessä, että pitusti veto, jos on heikkous, niin tehdään nyt sitä sitten. Joo, sitten milloin meillä loppui, silloin 2010 kävi viimeisen voimanostokisaa, ja sitten siirryin tuonne voimamieshommiin, ja siellähän on niin kuin 3 eri sarjaa niin kuin avoin, ja sitten alle 105 kiloiset ja alle 90 kiloiset, niin siinä keskisarjassa kisailin, ja siinä sitten tuota, niin paras saavutus oli 2017, oli se kevyen sarjan nuo MM-kisat tuota, niin tuosta Roman Champions League, niin siellä oli toisena ja olisiko ollut 15 eri maasta kisailijoita, että pisteellä hävisin sen tuota, niin, kulta, mitä maailmanmestaruva siinä lajissa, mutta tuota, 400 yhdessä lajissa hävisin sen piste, niin pienestä oli kiinni, mutta tuota, ei vaan mitään. Et suomalaisillahan meillä on genetiikkaa tuohon voimailuun, että meillä on paksut ranteet, nivelit, jotka auttaa siihen kestämään. Ja en mä tiedä, onko tuolta viikinkikulttuurista ja ruokakulttuuri, että käytetään paljon kalsiumia, että luustorakenne ja kaikki tämä on kehittynyt. Ehkä se maalaispoika kulttuuri Suomessa, kaikki tämä on auttanut siihen. Jos me verrataan vaikka brasilialaisiin, niin nämä on luonnostaan jo lahjakkaita tässä klassikfysiikissa. Ne on vittu nälkään nääntyneet, että niillä on kaikille rahaa ruokaa, niin helppo niiden tiettää, tiedätkö sillä että ja ne on tosi ohutranteisia ja keskivartat on tosi pieni, kun ei ne ikinä vittu saa mahaa saisi täyteen, tiedätkö? Kun täällä on semmoista kulttuuria. Mä just juttelin eilen yhden brasilialaisen bodauskaverin kanssa, ja se just sanoi, että me ollaan hyviä tässä klassikfysiikissa, ja Timo, sä oot ihan helvetin vahva, mutta sä et ole klassinen hänen mielestään. Että sun pitäisi mennä sen raskaan se sarja ja se mä olin se, no se on mun suunnitelma nyt, että ensi vuonna, eikä 2022, niin ajattelin tehdä itsestäni niin kuin elefantin, että sitten niin mahdollisesti uhrataan vähän sitä keskivartalon kapeutta ja kaikkea tätä, mutta että mä kokeilin ton klassikfysiikin ja jos mä en ole sitä kokeillut, niin se olisi jäänyt ehkä kaivelemaan, että mitä jos tiedät sä, että vitsi, entäs jos mä olisin vaan jäänyt sen vähän pienempään nätimpään luukkiin ja ollut siinä. Nyt kun mä kävin sen, mä näin, miltä mä näytin, se ei vaan sovi, niin nyt mä tiedän, että tää on nyt se polku, että mä oon kehonrakentaja. Niin se oli tota oikeastaan tosi hyvä, että se ei jää kaivelemaan mulle, että mä saan sen kokea ja nähdä ja tiedä, miltä se on. Mutta tota, miltä sun mielestä nyt itsestäsi, koska mun mielestä sun kuntoshan oli siellä kisossa hemmetin hyvä, varsinkin ensikertalaiseksi kireys oli aika uskomaton, paineet ja kaikki, että mun mielestä sä suoritit ton napitit, niin kuin nappisuoritus, 10/10, että sä vaan tarvisit enemmän sitä pihviä ja niin kuin paljon, tiedätkö, että sitten samanlainen kunto vaan 10 kiloa isompana, niin sittenhän puhutaankin ihan eri lajista sitten siinä vaiheessa mun mielestä. Miltä susta itsestään tuntuu, niin kuin jatkat sä tätä kehonrakennuslajia kisaamista vai oliko se niin kuin kerran kokeilu ja sitten sä näin, mitä kaikkea se oikeasti vaatii ja uhraa ja nyt sä tänään tiedä. Siis me ollaan nytten tota niin, no siis sinne Tampereelle kun minä meinasin mennä, niin minähän meinasin, että me olisi sinne menty, minä olisin just mahtunut tuota niin, näissä massoissa sinne Classic Physique, minä olisin saanut painaa 99 kiloa, että se olisi voinut käydä sen kortin katsoa. Se hetkinen, kuinka pitkä sä oikein oot? 183, että se on niin, 182,7 on se raja, että jos olet yli, niin se on 99, mutta sitten se tippuukin jo 95, että se on kiikunkaan, kun myös ehkä mahtunut sen pitempään. Niin. Kun mä sain painaa täällä maksimissaan 93 vaalla, mä olin 179, niin mä joudun tiedätkö, niin vetää supot perseeseen ja kaikki. Ja, tiedätkö, mähän kävelin tuolla, niin mulla oli 5 hupparia päällä, mä kävelin 35 asteen helteessä auringossa, vaan niin kuin, tiedätkö, se oli pakko saada vielä 2 kiloa pois. Toni vähän kertokin, että siinä oli jotain kommelluksia ollut matkalla, mutta kuitenkin. Joo, kaiken näköistä sirkusta se oli. Että...
Mutta joo, kyllä se on se miusarja, on se kehon rakennus ja se raskas sarja. Tuota, niin, joo. Niin. Mutta oli kyllä mukava reissu. Ja niin kuin, no nyt minä aloitin sen tuon näyttelykoulun nyt tässä tuota, niin heti kisan jälkeen. Se oli oikeastaan ihan hyvä, että siinä tuli semmoista uutta. Että uutta, jos olisi jollut takaisin lähteä tuonne maan alle noita tunnelihommia, niin se olisi jotenkin vähän ankea lähteä sen kisan jälkeen. Mutta nyt on ollut kaikkea uutta. Mutta olen minä nyt, minä olen niin kuin, silleen, no etenkin nyt, mikä kävin viikko tuo Savolaisen Markon kattaisi heittää tuohon jalkareeni ja juteltiin asioista, niin kyllä se entistä niin kuin enemmän vahvistuu koko ajan sellainen ajatus, että miten paljon, niin kuin, etenkin kun minullakin alkaa olla vähän enemmän, tai silleen jonkun verran alkaa tuota ikää olemaan, että miten paljon minun pitäisi niin kuin, panostaa tähän, että minä kerkeisin tässä elämässä, tässä lajissa vielä niin kuin, pärjätä, että tuota, se vaatisi minä. No suoraan sanottuna tällä hetkellä minä olen antanut tälle lajille ehkä semmoinen 95%, että kyllä tuo, niin kuin tuo näyttelykoulukin, niin oikeastaan kaikki ylimääräinen tekeminen syö siitä kehonrakennushommasta omalla tavallaan pois. Niin, minä olen nyt aika hyvin saanut tässä itteeni brändätty ja saanut noita valmennuksia ja niin edespäin, niin nyt kun mulla loppuu toukokuun lopussa tuo näyttelykoulu, no minä laitan, tai käyn keväällä pääsykokeessa, minä yritän päästä tuonne teatterikorkeakouluun. Ja sitten Lahdessa on tämmöinen kansanopiston teatterilinja, että sieltä kautta on tosi moni päässyt sitten myöhemmin niin kuin teatterikorkeeseen. Niin, jos en pääse näihin kouluihin, sinne on chance, että sinne on semmoinen 1400 hakijaa ja 12 pääsee, että niin, ja harva sinne ekalla kerralla pääsee, mutta jos en pääse, niin no kesäksi minä olen luvannut, että minä olen tuossa Kiteen kesäteatterilla näyttelen, mutta niin kuin kesän jälkeen minulla on semmoisen silleen niin kuin pelattu nämä palikat, että minä voin, niin kuin, minulla on tavoite kisata sitten 2023, niin minä saan vuoden reenata ja tehdä töitä sille, että minä tarvitse mitään muuta kuin syö ja reenata ja nukkua. Niin kyllä minä haluan niin kuin katsoa sen yhden kokonaisen vuoden sitten, että miten sitä tulee sitä kehitystä, kun ei tarvitse tehdä niin kuin mitään ylimääräistä. Ja sitten on tuota niin, tuon Savolaisen Markon kanssa sovittu, että voisi tyyliin kerran kuussa käydä siellä Oulussa reenailla, hänen kautta niistä niin kuin saa aivan älyttömästi irti ja näkee, niin kuin, että mitä se niin kuin vaatii, sen reenaaminen ja tämmöinen. Niin tämmöisiä suunnitelmia on. Kuulostaa aika hyvälle, mun mielestä fiksuja. Ja sitten verran vielä sanon tähän, niin kuin silleen pitää sanoa, että tuota, niin just kun haen sinne korkeakouluun, sinne teatterilinjalle, niin sen on niin kuin tiedostanut, että jos niin kuin jollain ihmeen ilmeellä sinne niin kuin pääsisi, mikä nyt on silleen suht epätodennäköistä, mutta kaikillahan se on ihan yhtä epätodennäköistä, jotkut sinne kuitenkin pääsee. Kyllä. Että jos sinne itse sattuisi pääsemään, niin se on semmoinen asia, että sen minä voisin vaihtaa niin kuin tähän kehonrakennukseen, että niitä ei niin kuin päällekkäin pysty tekemään, että se on niin kunnianhimoinen tavoite. Mä olen täysin samaa mieltä. Mä ajattelin, että jos tuommoinen tulisi, niin mä uhraisin siinä vaiheessa kaiken muun, että mä olisin valmis muuttamaan pois ja vaihtamaan, lopettamaan työt ja elämää vaikka. Tai siis niin kuin, tätä elämää mä en, mutta niin kuin sun pisteessä, missä sä oot, ja kuinka tärkeä juttu toi, ja kuinka pieni mahdollisuus se on, niin kyllä mäkin laittaisin kaiken muun pois siellä. Se on prioriteetti ykkönen. Ja mähän taisin jutellekin sulla vähän sen tuossa, että kun sä ilmoitit mulle tuosta teatterikorkeasta silloin Instagramissa, niin toi on semmoinen juttu, mitä olisi ollut siisti ehkä mun lähteä tekemään ennen kuin mä olisin päässyt tähän. Et vaikka silloin, kun mä olen ollut niin kuin, miettinyt lukion aikaa, mitä mä haluan seuraavaksi tehdä, niin mulla ei ikinä käynyt mieleen, että näyttelijähommia. Mutta jos joku olisi maininnut asiasta, niin mä olisin innostunut. Ja mä luulen, että mä olisin heittäytynyt siihen hommaan niin kuin kokonaan. Eli mä olisin lähtenyt opiskelemaan. Mulla ei käynyt mielessäkään tuota hommaa. Mä en edes tiennyt, että semmoisia on Suomessa. Mutta mä tiedän, että näyttelijät sun muut, niin se olisi semmoinen, mitä... No mähän teen vähän YouTubea, että se välillä... Me eilen vähän tehtiin semmoinen hauska YouTube-video, mä sain vähän näytellä siinä tälleen. Ja mä tykkään siitä. Mä tykkään, että ihmiset kattoo mua, ja mä haluan tehdä niille niinku huumoria nimenomaan. Niin tota... Se olisi ollut semmoinen, mä vähän kadehdin sinua, että sulla on tommonen näyttelyura lähes käyntiin. Tuo on tosi siisti juttu. Tosiaan itselläkin meni sitä yläasteen jälkeen, niin amikset ja kaikki jää kesken. Itsellähän on tosi pitkä tuommoinen
masennus ja tämmöinen tausta, että oikeastaan nyt pari vuotta on niin kuin ollut täysin ilman mitään niin kuin päihteitä, niin mulla on oikeastaan tämä pää niin kuin selvinnyt tässä pari vuotta, ja mä oon niin kuin oikeasti halunnut ruveta itseäni niin kuin oikeasti kehittämään niin kuin vähän joka osa-alueella, niin ei minullakaan siis tämmöiset niin kuin mitkä kouluhommat niin kuin 15 vuotta ja aikuisiällä niin käynyt niin kuin pienessä mielessäkään, että nyt se on niin kuin vasta ruvennut tämä pää tässä vähän selkeytyä, että niin no parempi nyt kun ei milloinkaan, että vaikka tässä niin kuin vähän ehkä myöhässä jotenkin asioiden suhteen onkin, mutta on vielä tässä. Älä ajattele noin, kaiken kuuluu mennä niin kuin ne menee. Hei, onko liian arka aihe, saako sinusta kysyä tuosta masennuksesta ja päihdeosioista, onko se semmoinen, mistä sä pystyt tähän puhumaan vai että siis aina saa minun mielestä kysyä, että kenenkään ei ole pakko vastata, mutta kyllä. Niin kuin okay. Puhun kyllä ihan mielellään asiasta. Okei, okay. Mä oon käynyt rankan masennuksen läpi, mähän en puhunut sitä. Renne Korpilan podcastissa mä ekaa kertaa mainitsin asiasta, ja mä en edes tiedä, tiesikö mun vanhemmat. Kyllä mun vanhemmat saattoi jo siinä vaiheessa tietää, mutta mähän en, niin kuin, kun mä kärsin siitä, niin siitä ties mun ex-vaimo Vatanen ja mun terapeutti. Ei, ja mä olin 1,5 vuotta siis, ja yhdessä vaiheessa mä olin niin kuin siis, no on sanonut tämän aikaisemmin mikä näin, mutta siis mä olin jo siis niin kuin siinä pisteessä, että mä olin jo suunnitellut, mitä mä lähden tästä elämästä pois. Tiedätkö, että mä olin jo, se oli niin kuin aika rankas vaiheessa, niin siksi mä aina kun mä kuulen näitä masennustarinoita sun muita, niin mulla herää kiinnostus, koska aina kun mä oon niistä puhunut ja mä oon siitä parantunut vähän epäloogisin tai ehkä epänormaalien metodien puolesta, mutta kysytään jatkuvasti, että mitä masennukseen kuuluisi hoitaa, ja mä en ole oikein osannut niin kuin oikein antaa vastaus sille. Se tuntuu, että mä en ole ehkä ihan oikein, niin kuin, mitä mun kuuluisi sanoa tämmöisessä tilanteessa, niin mä haluan kysyä sulta, että aloitetaan niin kuin ihan vastetta. Osaatko sanoa, mikä aiheutti sulle masennusta? Miksi sulla oli paha olla? Ja ihmiset, mä vielä komppaan sen verran, että masennus ei tarkoita sitä, että vittu mä oon vähän masentunut, mä oon vähän masentunut olo. Se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi mun tilanteessa, niin se oli ihan sama nussiksi mä vai mitä mä tein, treenasiksi mä. Mulla ei tullut hyvää oloa mistään. Se oli plus minus nolla tai paskaolo. Että se mun hyvä olo oli silleen, että mua ei vituttanut. Mä en saanut mistään kiksejä. En päihteistäkään. Päihteet nosti sen plus minus nollaan käytännössä. Ja mä en saanut mistään hyvää oloa. En mistään. Sitten kun sitä oli vuoden ollut, niin alkoi olemaan sen, että alkaa pikkuhiljaa riittämään. Niin tätä on niin kuin erittäin vakava masennus. Niin kuin. Mutta mikä, osaatko sanoa, mikä sulla aiheutti sitä masennusta? No kyllä se varmaan silloin se alkoi ehkä jossain 8-9 luokalla jo. Minä ainakin näin sen näki sitten. Minä niin kuin 8 luokalla minulla oli vielä, oliko minulla 8 tasan keskiarvo ja sitten 9 luokalla tippui alle 7. Että siinä se on jossain niin kuin ruvennut semmoinen. Minulla rupesi tulemaan sitä älyöntä ahdistusta ja sitten niin kuin sosiaalisten tilanteiden pelkoa ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten sen takia ei niin kuin kiinnostunut välttämättä kouluunkaan mennä. Ja sitten sitä lähti niinku ruokkimaan sillä viinalla ja no silloin ei vielä mitään muita päihteitä niin nuorena ollut, mutta sitä lähti sillä viinalla niinku jotenkin ruokkimaan ja sitten se aiheutti semmoisen paskan itsetunnon ja tälle. Ja silloin jo muistelin, että saattoi olla just jonkun ryyppy illan jälkeen tyyliin melkein niinku viikon niinku neljä seinä sisällä kotona, että ei se nyt ihan niinku normaali mikään krapu. Okay. Mutta se on nyt sitten sieltä asti jo minun mielestä niin koko aika niin jollain asteella ollut. Ja sitten tuossa, minkähän ikäinen, se oli varmaan 2010 se oli, niin sitä rupeaa sitten olla niin muilla päihteillä ruokkimaan. Ja sitten niin se kyllä niin alkuuhan se oli vitu siistiä, kun niin sulta vapautuu kaikki mielihyvää hormonit ja huumeiden takia kehosta, mutta minulla on mennyt silloin 2010 ja ensimmäistä kertaa niin kuin lakkaakin kokeilin, niin sehän lähti niin kuin heti ihan lapasta, että ensimmäisen kerran kun sitä testasin, niin heräsi sitten tuolta hengityskoneista ja letkuista sairaalasta. Että niin se niin kuin kaikki on sitten aina oikeastaan niin kuin lähtenyt ihan lapasta, mitä lähtenyt tekemään, ja sitten siellä rupesi tulemaan nopeita huumeita ja kaiken. No oikeastaan ei mitään lääkkeitä ole ikinä syönyt, mutta sitten esim. Pilven polttokin, niin se joillekin sopii, en
silleen sitä arvostelen, mutta itsellä se taas sitten, silloin jos on valmiiksi niin kuin pääsekaasin, niin ei se... Joo, kyllä. Se ei aiheuta mitään muuta kuin tuota negatiivisia vaikutuksia, mutta sitten tuota niin... 2017, minä kävin Jenkeissä yhden voimamieskisaan, niin minun vituutti, kun minä en päässyt finaaliin siellä, niin, ja sitten siellä oli Puolasta pari kisaajia, niin niiden kanssa kisaajia otettiin kaljaa, niin minä kesken illan niin havaihun, kun ne joivat niin alkoholitonta kaljaa, mutta no mitä vittua nämä äijät tekee. Tuota, niin. Sitten kuitenkin sen minun huoltajan kanssa päätöksi, että minä olen niin vuosi selvinpäin, minä olin sen 2018, en ottanut tippaakaan, minulla niin kuin tuntui, että niin kuin se oli se elämäni paras vuosi. No, sitten vielä 2019 kävin ehkä kerran kuussa tyyliin puolen vuoden ajan niin kuin ryyppää. Ja sitten 2019 elokuussa oltiin viikko tuolla Aijanapaalla ja se meni kyllä niin sekaisin. Niin se oli jotenkin semmoinen, sitten tuli niin kuin jotenkin se kuppi täyteen ja en ole sen jälkeen niin kuin ottanut yhtään kaljaa enkä mitään päihteitä. Niin se on niin kuin itsellä ollut se, miten minä olen sitten niin kuin selvinnyt ja saanut tämän pään niin kuin siitä selvitettyä. Ja sitten näistä asioista, kun minäkään niin kuin yli vajaaseen 15 vuoteen minä en ikinä puhunut näistä asioista, vaikka niin kuin minä olin sisäisesti, pään sisäisesti, niin kuin minäkin välillä niin kuin mietin jo, että niin kuin se oli niin sairaalla tasolla, että minä mietin, niin kuin, että niin kuin miten tappas niin kuin tyyliin itsensä. Se oli jo niin kuin sillä tasolla miettiä niitä asioita niin kuin jälkikäteen ajateltuna. Se on niin kuin aika sairas ollut jo se olotila. Niin ei mulla mitkään niin kuin käynyt mitkään terapiat, eikä että myös edes kellekään kaverille kertonut. Niin minä niin kuin tyyliin 15 vuotta pyörittelin omassa päässä näitä ajatuksia. Ja joo, nyt se on aika pitkä aika kyllä. Ihmiset... Älkää tehkö niin kuin Mika tässä, että älkää olko noin pitkään yksin sen asian kanssa. Puhukaa läheisille ihan oikeasti, niin kuin, että toi on liian pitkä aika. Joo, että kyllä se puhuminen se on, niin kuin, se on helpottanut aivan älyttömästi. Esimerkiksi kun me aloitin vajaa vuosi sitten kennätä YouTuben videoita, niin me on niihinkin niin kuin ottanut näitä kaiken maailman aiheita aika paljonkin esille just ja puhunut niistä niin kuin yleisesti. Niin älyttömästi on niin kuin ihmiset laittanut viestiä niin kuin omia kokemuksia, niin ei tässä tosiaan kukaan ole yksin niiden ahistavia ajatusten kautta. Se on niin kuin suht yleistä, mutta niistä kannattaa kyllä yrittää puhua ennen kuin se sitten on jossain vaiheessa liian myöhäistä ja tulee tehty niitä hölmöjä päätöksiä kenties. Joo. Ja nyt tosiaan kun aloitin tuon näyttelykoulun, niin moni kaveri on suositellut ja entinen työkaveri niin tuota psykoterapiahommaa, niin nyt on aloittanut semmoisen hoito jakson tai se, mikä nyt onkaan, niin psykoterapian jakson, niin siellä on nyt käynyt muutaman kuukauden, niin sieltä on niin kuin auennut aika paljon semmoisia ajattelun aiheita. Että, ja sitten myöskin tämä terapeutti, minä olin käynyt tyyliin 3-4 kertaa, niin se kysyi muun muassa, onko sulla niin kuin tehty jotain ADHD-testejä tämmöistä. Ei mulla ehkä niin kuin ulosanti, jos semmoinen ADHD, mutta sanoi, että sillä on niinku ihan niinku on tai off ollut koko elämä, että se on joko tai, että, ja sitten paljon niinku muitakin viitteitä, että voisi niinku olla, ja monet, kellä on ADHD, niin nehän jää niinku tyyliin pirikoukkuun ja tämmöisiin, koska se tuo niille niinku normaaliin parempaa oloa, että se niinku rauhoittaa niitä ja niin edespäin. Niin. No ADHD-lääkkeet, hän on käytännössä amfetamiinia siis, että, niin, että tai muunneltuja versioita lääkinnällistä amfetamiinia, jos näin voisin sanoa. Joo, mulla tuli tässä vaan heti mieleen noista, että jos olet liian pitkä ja liian pitkä on liian paha olo, missä itsekin olin ja vittu, mulla alkaa nyt mulla tulee kohti itkusilmaa, tulee noin kylmät väret, mutta siis Johannes Loima rauhaa hänen sielulle, niin se osui mulle tosi kovasti. Kun mä oon ollut siinä, mä olin ihan vittu siinä samassa, tiedätkö, ja sit itse pelastui ja hän ei. Niin mun... En mä sano, että mä tunnen syyllisyyttä, mä vaan tunsin ihan helvetillistä kiitollisuutta, koska mä olin niin vitun lähellä siinä, tiedätkö, että mä olin se samassa paikassa Johanneksen kanssa, tiedätkö, se oli niin lähellä, tiedätkö, se oli vittu, mietin vaan jossain vaiheessa, nyt jos mä painan sormen alas, niin sit mennään, tiedätkö, että oli tietysti sellaisessa pisteessä jo jossain vaiheessa elämää. Ja sitten kun Johannes, mä sain kuulla Johanneksesta, niin, ja mä tiesin, että Johannes oli esimerkiksi se,
Johannes oli menossa ajahuaskarituaaliin hakemaan apua. Ja siitähän monet on siis pelastunut. Ja hän oli ihan reissut ja kaikki varattu tämmöiseen paikkaan, missä hän voi toteuttaa Holotropic Healing Center, itse samaan paikkaan, missä me ollaan, oltiin tehty se videokin YouTubeen. Ja silloin joskus silloin kuukauden päästä se retriitti. Ei vittu voinut odottaa kuukautta. Kun on vaan liian pitkä, liian paha olo ja sitten ei vaan enää välitä, niin ihmiset puhukaa. Se on tosi kavala juttu itsellekin. Silloin muistan 2019, kun just sanoin, oli sillä aiemmin palvelujen viikon juhlimassa. Ja tuli sitten se kuppi täyttö, niin siitä ei mennyt kuin ehkä kuukauden verran, niin, vai oliko tyyliin samassa kuussa, niin taisi olla sama kuukausi, niin kaveri ei ollut ikinä kellekään puhunut mitään, aika paljon poltteli pilveä, näytti ulospäin, että voisi olla ihan hauskaakin, mutta niin löytyikin sitten narun jatkeena ja siitä meniköhän kuukausi eteenpäin, niin sitten tuo oma pikkusisko veti tuon yliannostuksen ja se menehtyi sitten siihen, että itselleen kerkesi just ambulanssi soittaa, mutta se oli sitten niin marinoitunut, että 10 vuotta oli kerennyt sitä douppailua harrastaa, niin silloin niin kuin vähän aukesi nuo silmät, että niin ei vittu, että on tässä ehkä elämässä muutakin kuin nuo päihteet. Että en ole kyllä mitään sopimusta itteni tehnyt, ettenkö ikinä mitään päihteitä, mutta mitä nyt tässä 2 vuotta miettii taaksepäin ollut selvimpää, niin minä olen saanut enemmän aikaa asioita, mitä niin kuin tyyliin 15 vuoteen ennen sitä. Että niin ehkä tämä itselle sopii tämä täysin niin kuin päihteettömyys kaikkien parhaiten ja minä niin kuin nautin niin kuin ihan arkisista ja tämmöistä asioista. Etenkin tuosta urheilusta nauttii niin kuin vielä 2 kertaa enemmän. Joo, siis omasta kehostaan voitte saada niin kuin tosi paljon niin kuin omaa luontaista huumetta, serotonin näin. Urheilua. Mulla on se, että mä saan hemmetin hyvän olon siitä, kun mä oon tehnyt koko, tai niin kuin, aamulla mä herään, mulla on aina että mä aamulla herään, ja mä meen kävelylle tai teen pienen aamuorimisen tai mä otan aikaa itselleni ja mä mietin, mitä mä haluan saavuttaa sen päivän aikana. Ne voi olla tosi pieniäkin juttuja, että editoi toi video loppuun, tee hyvä treeni, vietä aikaa tyttöystävän kanssa. Tai ihan niin kuin, mutta semmoiset, että jotain, jotka vie mut elämässä vähän eteenpäin, mun firmajuttuja sun muita. Ja aina siitä mä sain hirveän hyvän fiiliksen, aina iltaisin nukkumaan mennessä, että ei itse mä tein sen, mitä mä aamulla halusin saavuttaa sen päivän aikana. Jees, ja se antaa mulle tosi paljon. Sitten tietysti urheilutreeni, sehän, ja arvisestakin mä saan hyvät olot. Et niin kuin sä voit saada omalla keholla tosi paljon hyvää. Esimerkiksi nyt, jos sä vaikka hierot itseäsi jostain kipeskosta, tää tuntuu hyvältä tavalla, että sun keho antaa sulle mielihyvää. Sä et välttämättä tarvii ulkoista substanssia siihen kuitenkaan. Että toi kun sä sanot, että sä oot niin nauttinut sen enemmän aikaa ja tuntunut paremmalta viimeiset 2 vuotta, niin se on ollut niin tavallaan luontaista huumetta, mitä sä oot itse luon omalle keholle, omalla ansaitulla työllä tavallaan. Että kyllä, ja joo, kyllä se itse tuossa, no just kävin viikko sitten sen Marko Savolaisen kannon etureidet treenaamassa, niin se oli elämäni ylivoimaisesti niin kivuliaan reeni, mutta se fiilis, mikä sitä tuli, niin oli ylivoimaisesti paras, mitä reenaamista ikinä tullut. Joo. Miten mä meinasin kysyä aikaisemmin, mutta kun mä kuulin sun siskosta ja otan osaa hänen puolesta, kun vähän tuommoista addiktiotaustaa ehkä vähän kuulostaa, niin tai silleen, jos on 15 vuotta ei ollut koko ajan, niin onko teidän suvussa tai perheessä jotain tämän kaltaista, niin kun, että niin addiktoituu tai alkoholismia tai jotain, onko teillä jonkinnäköistä semmoista taustaa ollut ikinä, osaatko yhtään sanoa? Siis on tuolta isän puolelta, niin kun on tosi paljon tuommoista alkoholismia. Varmaan aika iso osa syy, niin kuin oma isänkin kuolema oli se alkoholin käyttö ja tämmöinen, että olikohan 56-vuotias hän kuoli sitten, niin olisiko 2008 ollut. Ja sitten moni hänen sisarus, no varmaan ainakin osa syy on ollut se alkoholin käyttö. Niin on sieltä niin kuin tosi vahvasti on se ainakin se alkoholismi sieltä puolelta. Ja meillä on sama juttu, että mun isä ei ole siis alkoholista tai mun isä ei ole normaali. Ja mun vaari, eli isän isä, no kyllä mä nyt havaitsen silleen, kyllä se tykkää välillä ottaa kuppia ja näin, mutta
se osaa vetää rajan siihen, että se vetää korkin kiinni tietyssä vaiheessa näin. Mutta hänen kaikki sisaret, eli hänen sisko ja 2 vai 3 veljeä plus isä, niin on kaikki ehkä maksakirrosin pari 30-vuotiaana. Osittain voi tietysti johtua siitä, että isovaari kun tullut rintamalta, pula-aika, nähnyt aika paljon pahaa, niin vähän semmoinen haju on, että sitä huonoa oloa sieltä rintamalta on sitten purettu siihen perheessä ja alkoholi, ja sitten se on niin kuin johdattanut varmaan, että kaikki sitten alkanut juorkista. Että tietenkin ne elinolosuhteet niihin aikoihin 50-luvulla, tiedätkö, pula-aika ja näin, niin ei ollut ehkä niin kivaa ja mahdollista kuin mitä meillä on täällä, että mennään kauppaan ja ostetaan mitä halutaan ja kaikki on ihanaa ja näin, vaan silloin ei ehkä ollutkään niin hauskaa. Ja se voi toki johtua osittain sieltä se vahva alkoholin käyttö ja aikaiset kuolemat, mutta mun isä kyllä sanoi mulle aina, että kun se, mä puhun mun isälle kaiken, jos se kysyy, mä valehtan ikinä, mä kerron ihan steroidit, että kaiken mä kerron just niin kuin se menee, jos näin. Ja se aina välillä sanoi, että hän aina välillä pelottaa, koska hän havaitsi, että hänessä on kuitenkin semmoinen addiktiogeeni, ja että se on meidän suvussa. Ja hän katsoo tätä mun touhua välillä ja näin, ja sanoo vaan, että toivottavasti toi ei vaan niin kuin, että hän pelkää sieltä, vaan jotenkin addiktoidu ja niin kuin lähtee lapasesta toi. Että, mä en itse tiedä, onko niin kuin tämmöinen niin kuin addiktio ja tämmöinen päihdejuttu, niin onko ne oikeasti geneettistä vai johtuuko se sitten vaan sitä ympäristöstä, missä sä kasvat? Niin, kyllä se esimerkki on niin kuin lapsena, niin se on tosi suuressa osassa, että vaikka se ei välttämättä missään geeneissä, mutta jos sulla pienestä pitää, niin kuin siinä vanhemmat näyttää, että niin kuin joka viikonloppuna vaikka ryppääminen on ihan fine, niin kyllähän se niin kuin jää sinun lapsen mieleen. Niin, kyllä. Mutta kyllä sitä varmaan niin kuin jonkun sortin addikti tässä on, että kyllä me niin kuin no esimerkiksi eihän tässä nyt niin kuin ilman tätä harrastusta niin pysty elämään. Joo, monet sanovat, että keurakennus pelastaminen, koska se tavallaan sä pystyt kuluttamaan niin paljon energiaa, aikaa ja efforttia ja omistautumista. Että sit jos sulla, sä tuut töistä himaan ja sä istut siinä himassa tuolissa, mitä hän tänään tekisi. Vähän alkaa tylsää, sitten alkaa vähän masentaa ja no vittu, pitäisikö tuosta ottaa pulloa. Että sitten jos sulla on, hei, mulla on suunnitelma, menkin salille, että tekee tämän ja tämän ja sitten mulla on food preppi ja tämä ja näin, niin se täydentää elämää ja antaa sille vähän niin kuin polkua ja merkitystä, niin se voi tosi monen ihmisen tämmöisen, jolla on sellainen tarve koko ajan mennä ja tehdä ja toteuttaa jotain, niin se voi monet tämmöiset henkilöt niin kuin varmaan niin kuin pitää polua. Kyllä. Mites nyt sitten, että sulla on firma lähtenyt käyntiin, tai niin kuin valmennushommat, sulla on toi sun Voima on brändi, sulla on YouTube lähtenyt tosi hienosti kasvuun, mä nostan oikeasti Mika hattu siitä, sä oot tehnyt tosi hyvää työtä siitä. Mä tykkään noista sun videoista, ne on tosi hyviä. Ekat kisat takana, teatterijutut on menossa eteenpäin. Mitä muuta, onko sulla jotain haavetta, unelmaa, tavoitetta nyt semmoista, mitä sä kerroit ne kisajutut, että ne olisi tulossa, mutta onko sulla jotain niin kuin semmoista, sanotaan vaikka 10 vuoden päähän tai 5 vuoden päähän tai eläkejälle tai vuoden päähän, onko sulla jotain semmoista tulevaisuuden suunnitelmaa tässä tai haavetta? No, jossain vaiheessa minä tässä mietin just, että minulla olisi tässä kehonrakennuksessa niin tyyliin 10 vuotta aikaa, että minä voisin olla tyyliin 4/3 voi olla vielä niin kuin omassa niin kuin parhaassa kunnossa, mutta sitten se lähtee kyllä väkisin menemään sieltä vähän niin kuin vanhempana niin alamäkki, mutta jos niin kuin nyt siihen sitten panostaisin, niin minulla voisi se, niin olla se 10 vuotta niin kuin aikaa tehdä, mutta niin se taas vaatisi just sen, että minun pitää vielä jonkun verran tässä just brändäillä itten ja vähän kun saisi lisää noita valmennushommia ja niin edespäin, niin sitten ei tarvitsisi lähteä tuonne niin sanottuihin päivätöihin enää tuonne tekemään mitään fyysistä, niin olisi se semmoinen niin kuin unelma ehkä pärjätä tässä kehonrakennushommassa, niin kuin katsoa miten pitkälle sitä oikeasti pääsee, jos tätä pystyy niin kuin niin sanotusti täyspäiväisesti tekemään. Joo. Sitten kyllähän minä niin lapsista tykkään, rakastan lapsia älyttömän paljon. Nyt pari kuukautta sitten sain niin ensimmäisen kummilapsen, tuossa tuttava pariskunta sai lapsen, niin pyytivät kummiksi, niin erittäin suuri kunnia, mutta sitten taas tämmöisen omaan perheen perustamisen kanssa minulla on niin kuin
erittäin kaksipiippuset mielipiteet, että tuota niin mie arvostan tätä omaa aikaa niin hullun lailla, mutta sitten toisaalta taas olisi mukava ehkä se perhe joskus perustaakin, tosin siihen tarvitsee sen toisen osapuolen, mutta tuota niin sen, esimerkiksi perheasioiden kanssa meillä on niin äärimmäisen kaksipiippuset mielipiteet, että siitä en osaa niin vähän niin kuin sanossa, vähän niin kuin 50-50, että tuota, mutta sen on ainakin silleen miettinyt, että niin siinä kehonrakennuksessa voisi olla se 10 vuotta aikaa. Ja sitten jos pääsen sinne korkeakouluun tuota näyttelyhomma opiskelemaan, niin voisin vaihtaa sen niin kuin tähän kehonrakennukseen, että sitten tämä kehonrakennus on pakko jättää pois, koska päällekkäin niitä ei ole mahdollista tehdä. Niin. Joo. Ja se tai siis kyllä salilla voi käydä näin, mutta niin kuin se täyspäivänä niin uurautuminen. Niin kehonrakennus, ei sitä pysty. Kyllä. Ja sitten vaan ylläpitää sitä ja koittaa vähän progressio sieltä täältä ja jotain semmoista vähän kevyemmin tavoitteellista. Sitten taas esimerkiksi on mulla sille pohjia niin kuin voimailusarallakin, että ei nekään pois sulle, että jos joku koulupaikka tulee, niin voimailuhan ei vaadi läheskään niin paljon ainakaan omasta. Tuota, niin, mutta en usko, että niin kuin pystyy tätä treenaamista niin kuin kokonaan lopettaa varmaan ikinä, että on tämä niin kuin sen verran verissä. Että kyllä. Kyllä mulla itsellä kanssa, että kyllä sitä loppujen tulee jotain liikkumaan ja heilumaan aina, että ei se en mä pystyisi kuvitella, että ei treenaisi. Eikä se välttämättä puhuta nyt niinku kehonrakennuksessa, mutta jotain niinku liikuttaa kehoa, käyttää sitä. Se on mun mielestä parasta niinku haastaa sun kehoa. Että tota, menee laittaisin päin kevyempiin reineihin, vaikka no juoksemista mä en varmaan ikinä enää pysty harrastamaan, mulla on noin penikat ja kaikki ne on niin paskana, mutta kyllä jotain semmoista niin kuin kehon rasittamista, niin aina varmasti tulee olemaan. Kyllä. Tota, meillä on aika olla tuntikohta tässä täynnä, onko sulla jotain sanottavaa haaveita tai tuommoisia toivotuksia seuraajille vielä tähän loppuun? Esimerkiksi nyt kun puhuttiin tuosta masennusaiheesta ja näin, niin onko sulla jotain sellaista, mitä sä haluaisit vielä ihmiselle sanoa? No ehkä se ykkösjuttu on, minkä haluaisi, jos on niin kuin minkäännäköistä masennusta tai muutakaan pahaa oloa, niin elikkä niin kuin häveetkö tai piilottako sitä, että se on niin kuin vihoviimeinen vaihtoehto. Että, ja sitten jos on mitään ahdistusta ja masennusta, niin suosittelen hyvin vahvasti, että niin, no esimerkiksi päihteiden kanssa niin se nollatoleranssi on silloin niin kuin aika suotavaa, että se ei niin kuin millään tasolla, vaikka monet sanoo, että niin tässä nyt vähän niin kuin nollataan, mutta siinä käytännössä nollataan niin kuin yhtään mitään, että se niin kuin vähän menee kahta kauheammin jumiin siitä. Niin. Mutta ehkä se ykkösjuttu oli sitten nuori, vanha, lihava, laiha, jos on paha olla, niin kertokaa sitä jollekin kaverille, tai jos ette halua kaverille, niin menkää terapeutille, ne on ammattiauttajia, niin ne osaa teitä jeesata. Niin. Joo, mutkin mähän kävin sellaisia kanssa terapialassa, siis mä en jotenkin jaksanut, mä olisin, että ei vittu, mä olin käynyt siis terapiassa aikaisemminkin, mä tiedin, mitä se tuli olemaan, mutta mä olin itse siinä pisteessä, että no tiedätkö, vaimo lähtee himasta, me istu sohvalla. Katon telkkari, mutta se ei päällä. Se on pimeä ruutu. Mä vaan tuijotan sitä ruutua. Mä näen jopa itteni tavallaan siitä telkkarista. Vaimo lähtee ja sanoo, hei mä lähden nyt. Koita tehdä tänään jotain. Joo. 7 tuntia menee. Vaimo tulee backiin. Mä istuisin ihan samassa kohtaa, samassa asennossa. Tiedätkö, siinä vaiheessa kysyn, mitä sä oot tehnyt? Sitten mä vaan mietin, no joo, mä tos yhden smoothien. Niin kuin se, siinä vaiheessa, kun se toinen osapuoli niin kuin purskahti hysteerisen itkun, että hän ei enää vittu jaksa katsoa tällaista, niin kuin, että jos kumppani on täällä, niin kuin, että on, että ei sillä, että häntä sattuu, mutta se katsoo, kun toisella on niin paha olla. Sitten kun se niin kuin purskahti itkun, että nyt sun on pakko mennä hakea, mutta hän ei enää kestä katsoa, niin silloin mä vasta niin kuin olin siellä ihan sama, että kai mä sitten vittu voin käydä jossain
puhumassa. Ja mä en edes tiennyt silloin tavalla, että mulla on niin kuin masennus. Ja mä vaan, niin kuin vaan mietin, että nyt on jotain vituilla. Niin kuin, että ei vaan vittu, ei vaan jaksa kiinnostaa. En mä niin kuin ajatellut, että se on masennus. Sitten mä vaan menin puhua sinne. Mä vaan sanoin, että mulla on helppo puhua. Mun on helppo sanoa, sylke kaikki vaan pihalle. Että aluksi ehkä 5 minuuttia siinä terapeutissa kysyin, no mikä on? Ja mä sanoin, ei vittu, tässä joku saatanan harakka nyt kysellä, tiedätkö, mun tunteesta. Ei vittu, mitä vittu, en mä jaksa tällä aikaa. Sitten mä aloin vaan juttelemaan ja sanoin, miten asiat on. Ja sitten se vaan otti valkotaulun, että hei, asia on nyt näin. Ja se piirsi niin kuin käyrän masennuksessa, se selitti, mikä on masennus. Se näytti, missä mä oon. Ja se näytti, että sä oot ihan pohjalla. Että tätä pahemmaksi tämä ei voi enää mennä. Ja häntä pelottaa päästään mutta tästä niin kuin ovesta pihalle. Että hän ei, niin kuin, hän ei tiedä, mitä hän nyt saa. Hän soittaa jollekin mun, jollekin. Mä sanoin, että no ei nyt, että ei. Sitten niin kuin, se oli ihan panikassa, että vittu, se mitä mä sanoin sille, se terapeuttikin oli hetkäänkin silleen, että se kuuntelee ihmisiä, joilla on ongelmia työkseen, mutta sitten kun mä sanoin mun jutut, niin se oli vähän silleen, että ei vittu, että tää on ihan fucked up case, you know. Ja en mä tiedä, sitten se, kävimme siellä muutamia kertoja, ja sitten mä kävin jollain muillakin sen ohjaamilla henkilöillä, ja se mulle laitettiin lääkitys päälle. Se mahdollisti mun, että mua ei enää, että mä sain vähän hyvää oloa sieltä, se lähti toimimaan se lääkitys, mutta sehän ei pois, se on vähän sama asia, että jos olet masennuslääkkeitä, niin että sä olet buranan pääsärkyyn, ja sun särkee koko ajan pää, ja sä olet buranan, nyt alkaa tässäkin uusi burana, sä vaan hoidat sitä oiretta, etkä sitä ongelmaa, ja sen takia masennuslääkkeet on ihan hirveä paskaa, ne on myrkkyä sun keholle oikeasti, mä en suosittele, ellei sä oikeasti siinä pisteessä, että okei, huomenna mä vetän sen itse aivot pihalle. Että siinä vaiheessa on, no ehkä kokeile vielä nuo lääkkeet. Että siinä vaiheessa mä en suosittele lääkkeet. Että mieluummin lähtekää hoitamaan sitä ei-oireetta, vaan sitä ongelman aiheuttavaa. Niin kuin, että puhukaa. Mulla lähti se masennuksen hoito ja kaikki se, mä ymmärsin, mikä musta oli vikana ja miten sitä. Silloin mulla alkoi itse asiassa positiivisuus. Että kun mä yleensä yritän vaan tuoda positiivisuutta. Ja mä mietin, miksi mä oon niin negatiivinen. Kaikki on ihan paskaa. Treenaaminen on paskaa, seksi on ihan paskaa, vaikka se on paskaa. Sinne mitä vikaa siinä ajassa näin henkilöstöä. Mitä, tätä mä meinaan, vaan ei vaan saa mieli hyvää mistään. Ja sitten mä ymmärsin sen. Ja sitten mä aloin niin kuin, okei, mitä on positiivista? Mä oon fyysisesti kuitenkin terve. Ja mulla on koira, mulla on kumppani, mulla on katto pään päällä, mulla on ruoka kaapissa. Ja sitten mä aloin, niin kuin, että hei, ihmiset, olkaa kiitollisia siitä, mitä teillä on, ja silloin mulla alkoi tämä positiivisuuden levittäminen oikeasti, että mä ymmärsin tavallaan sen kontrastin ja näin. Että se puhuminen vaan auttoi tosi paljon, se piti tuoda vain esille. Että se on tosi, tosi tärkeää. Että jos, että ehkä mulla on se sama asia, mitä sä sanot tuosta, että jos sä oot masentuna näin, niin puhu siitä sun oikealle läheisille ystäville, jotka ymmärtää osaa auttaa. Niin kuin, se yritä selittää, että sulla on vähän niin kuin nyt pitäisi keksiä jotain. Ja se puhuminen, se on ehkä se ainut lääke tässä. Kyllä, nimenomaan sitä pitää yrittää miettiä itse, että mistä se kenties johtuu. Että itsellä se johtuu hyvin pitkälti sitten. No toki siellä on jotain varmaan taustalla, jotain lapsuudesta, jotain paskaa, mutta sitten se isoin syy, minkä takia sitä oli jatkuvasti masentunut, niin oli niin kuin ne päihteet, että ne kun jätti pois, niin se oli vähän niin kuin naps, niin kaikki rupesikin rullaamaan kuin Tour de France, että ei ollut niin kuin mitään ongelmaa, että se pitää nimenomaan yrittää se löytää se syy siihen, että mistä se masennus on niin kuin seurauksena. Että Joo, kyllä. Hei, kiitokset Mika, kun tulit mulle vieraaksi. Käykää ihmiset tsekkaamassa Mikan YouTube-channel, siellä on hyviä videoita ja löytyy myös Mikan paitoja, valmennuspalveluita description boxissa, eli tuolta löytyy linkit Mikan YouTube-kanavaan ja seuratkaa Mika Instagramissa myöskin, se näkyy tässä ruudussa ja kiitos ja Mika. Kiitoksia paljon Timolle, niin sitten on myöskin nuo nettisivut on tehty voimaan.fi. Voima.fi. Joo, voima.fi. Sieltä löytyy noista valmennuspalveluista infoa. Ja nyt lähitulevaisuudessa just nämä paidat ja sitten on pipoa ja lippistä ja tämmöistä, niin pitäisi tulla tuonne kaverin verkkokauppaan, niin sinne tulee sinne nettisivuille suorat linkit sinne. No niin. Sieltä löytyy kans tietoa. Aivan mahtavaa. Käykää seuraa ja supportaa Mikaa. Ja kiitokset. Nähdään ensi jaksossa.
Joo, morjens. Kiitoksia Timolle, kun pääsit mukaan podcastiin. Ei muuta kuin tsemppiä kaikki. Samoin.